Eli tervetuloa juttelemaan. Puhutaan tänään juhlista ja erityisesti, koska juhannus on tulossa, niin mä näytän teille tämän screenin. Ihan ekana kysyisin teiltä, että mikä toi on toi kevät, ei kun kesäpäivän seisaus? Mulla on tuossa ensimmäinen sana tuolla slaidilla, niin mitä se tarkoittaa? Mikä on kesäpäivän seisaus? Ihan kumpi vaan voi selittää. Kumpi on nopeampi? Voi ottaa puheenvuoroa. Teitä on vaan kaksi tässä mukana. Minä ensimmäistä kertaa kuulen tämä kesäpäivä seisaus. Minä arvaan, että se tarkoittaa sitä, että tänään on se pisin päivää koko vuoteen. Joo. Okay. Se on niin kuin, joo, tai oikeastaan se oli eilen. Eli se oli viime yönä aurinko ei laskenut ollenkaan. Eli koko vuoden pisin päivä, kyllä. Ja meillä on sellaiset sanat kuin kevätpäivän seisaus, talvipäivän seisaus, syyspäivän se tasaus. Mutta ne on kuitenkin niitä, että syksyllä ja keväällä yö ja päivä ovat yhtä pitkiä. Ja sitten kesällä on maksimipitkä päivä nyt just. Ja sitten joulun aikaan normaalisti joku 21. joulukuuta on se, että sitten aurinko ei oikeastaan nouse ollenkaan, että se yö on tosi tosi pitkä. Niin nyt meillä on se aika, kun on paljon valoa. Miten valo vaikuttaa teihin? Nukutteko te hyvin, kun on aurinko ei laske ollenkaan? Tiima, miten se vaikuttaa suhun? Kun aurinko ei laske? Joo. Se on minusta se on vaikea nukkumaan, koska ulkona on valea, ja jos aurinko ei laske, se on tosi vaikea minulle, mutta tavallisesti minun käytän, minä en tiedä, se on curtain. Pimennysverhoja. Pimennysverhoja. Joo. Onko sulla semmoiset sälekkaihtimet, semmoiset, että sä niinku käännät? Mutta ne? Se ei toimi hyvin minulle. Minun täytyy olla pimeä huoneessa, kun nukkumaan. Mulla on ihan sama, mulla on suuria vaikeuksia nukkua. Käytätkö sä semmoisia silmälappuja? Yeah, minä yritin pari kertaa, mutta minä en tykäsin. Joo. Silmälapuista. Joo, ne häiritsevät myös. Eli ehkä paras on sellainen, mä kirjoitin tänne sälekkaihtimet, niin ne on ne sellaiset, mitkä voi kääntää, mutta valo tulee läpi. Sä kuitenkin vähän näet valoa sieltä, ne ei totaalisesti tee pimeäksi huonetta. Ja sit on rullaverhot, voi olla mustat, ne voi vähän pimentää, mutta sitten noi pimennysverhot voi olla sellaiset, että totaalisesti ne pimentävät, niin niitä on vähän erilaisia variantteja. Mitkä sulla on? Minkä tyyppiset sulla on kotona? Mulla on ensimmäinen vaihtoehto pimennysverhoja. Joo, mutta ne ei auta. Ei ole tarpeeksi pimentävät.
Joo. Joo. Eli heräätkö sä aamuyöllä tai heräätkö sä monta kertaa yöllä tai et? Ei, kun minä herään aamulla, minä en tunne tosi energetic, minä en tiedä, miten sanoa, energiseksi, joo. Joo. Joo, eli sä et, se voi olla, että sulla käy näin, että mä en vaivu syvään tai voi sanoa sikeään uneen. Joo, mulla on ihan tämä sama ja sen takia toisaalta kesällä ei ehkä väsytä niin paljon. Sä ehkä pärjäät vähän pienemmällä unella, mutta sitten voi olla, että kuitenkin se unen määrä on ihan liian pieni, niin talvella on helpompi nukkua. Mites tao valo kesä vaikuttaa? Joo, se vaikuttaa minun nukumisiin, minun ajatteluun, en tiedä, mutta onneksi minä ostin, onko se monta vuotta sitten, tällaiset pimennysverhot, jotka estävät nämä aurinkoa ja lämpöä. Lämpöä ja aurinkoa estävät verhot. Ja sulla auttaa. Joo, siis sisällä huoneessa on ihan pimeä ja rauhallinen. Ja viileä, nyt, kuten nyt. Joo. Villeä, okei. Okay. Joo. Joo, niitä on erilaisia. Mulla myös en ole ostanut sellaisia oikein tosi hyviä pimennysverhoja, mutta mulla on vähän omat viritykset tuolla, niin ne eivät ihan hirveän paljon pimennä. Jonkin verran kyllä, mutta mä luulen, että sulla on sellaiset oikein tosi tehokkaat, koska ne estävät sitä myöskin kuumaa. Joo. Ilmaa. Ja kun osti ne maksuvat noin 500. Joo. Minusta se on jo paras netistä löytyvää. Joo. Joo. Pimennysverho. Joo. Joo. Joo, silloin ne on sellaista materiaalia, että ne oikeasti vaikuttaa. Se oli ehkä hyvä idea. Ehkä minunkin pitäisi investoida ja Dima voi myös miettiä. En vielä ole. Tunnetteko te verbin raaskia? Halusin sanoa. En tiedä. Joo, mitä se tarkoittaa. Raaski. Mä halusin sanoa tuohon taon kommentti, että en ole vielä raaskinut, eli en vielä ole halunnut investoida, koska kuulostaa tosi kallilta, mutta okay. En raaski vielä. Mutta ehkä nukkuminen, eikä niin tärkeä asia. Niin on, niin on. Joo. Ehkä siihen pitäisi investoida. Joo, se on ihan totta. Joo, no juhannusaatto on huomenna ja sit on juhannuspäivä. Mitä toi juhannus merkitsee teille? Onko sillä mitään merkitystä? Mitä Diima, mitä sulle juhannus merkitsee? Minä en tiedä, koska tavallisesti minä en juhla juhannus, mutta se on hyvä, että perjantaina on vapaa päivä. Ja nyt minä asun Raumalla ja joka vuosi juhannuksena
Poroholmissa on iso festari ja monta ihmisiä koko Suomesta tulevat tänne ja viikon lopuksi ja siellä on tosi iso festari. Mutta minä en tiedä mitään erityistä juhannuksena. No, joka tapauksessa sulla on nyt lomaa ja vapaata ja mä luulen, että tosi moni on iloinen siitä, että on 3 päivää vapaata töistä. Se on ehkä se yksi iso merkitys, että toi juhannusaatto on vapaa päivä, niin on ainakin pitkä viikonloppu. Ja mitä sä, Dima, ajattelet, että monet, osa menee, varmasti Raumalla monet menee festareille, nuoret ihmiset varsinkin menee juhannusfestareille, mutta mitä sä ajattelet, että monet ihmiset tekee juhannuksena? Festarissa ihmiset voivat voivat kuunnella musiikkia, grillata, keskustella ja juoda alkoholia tosi usein paljon alkoholia ja se on tota en tiedä mitä muut. Niin, siellä on varmaan, jos siellä on musiikkia, niin siellä on varmaan tanssia myös, mutta tai ainakin jonkunlaista. Joo. Kyllä, se on varmasti aika semmoinen, ainakin festareille kuuluu toi tollainen tekeminen. Ehkä siellä grillataan myös. Voi olla, siellä on myös sellaisia ruokapaikkoja, mistä voi ostaa ruokaa, mutta varmaan osa myöskin grillailee. No, se on tosi suositus Suomessa grillata makkaraa esimerkiksi. Ja minä tykkään grillata kotona ja kesällä minä voin tehdä ruokaa grillassa joka viikonloppuna. Teetkö tänä viikonloppuna? Mitä? Onko se myös tänä viikonloppuna sulla suunnitelma? Joo, me suunnittelemme tehdä ruokaa grillissä tänä vuonna, joo. Joo. Mutta tavallisesti se on kala, kana, tavallisesti se on kana ja vihannekset. Joo. Jotain tietysti semmoisia grillivartaita. Minä en tiedä. Katsotaan kohta kuvia. Ne on niinku semmosia, mihin laitetaan, voi olla lihaa, tomaattia, jotakin paprikaa ja sipulia. Laitetaan semmoisen tikkuun. Joo, mä ymmärsin, mutta minä en tiedä tästä. Joo. Tavallisesti se on... Joo. Ja en tiedä. Joo, mutta ne voi olla ihan sellaisia niin kuin pihvejä tai muuta, tai sitten sä voit ihan kokonaisena laittaa vaikka vihanneksi. Joo. Kyllä, okei. No entäs Tao, mitä sulle juhannus
merkitsee? Juhannus merkitsi minulle, oli niin paljon kuin suomalaisille, koska kiinalaisille asiassa on omia tämän juhlia päiviä erilaisia kuin Suomessa. Mutta pikkuhiljaa minä ymmärrän enemmän ja enemmän, miten tämä juhannus merkitsi suomalaisille. Koska Suomessa on pitkä talve ja lyhyt kevät, lyhyt tämmöinen kesä. Sitten se pitää nautia niin paljon kuin mahdollista. Ja sitten juhannuksena juotaa, pitää hauskaa, grillataa, tanssitaa. Ollaan yhdeksän kaverin kanssa ja perheen kanssa. Ja se on se yksi tärkeistä juhlin päivistä Suomessa. Mutta koska me Kiinassa taas tämä vuoden ajat, 4 vuoden aikaa on tasaisesti jäljestetty. Sitten ei ole mitään tämä kesää. Kesä ei tuli huippu. Kesä oli ihan kuumaa meille. Me juhlitaan kevätä. Muista yksi juhannus. Minä olen asunut Suomessa yli 20 vuotta. Mutta yksi juhannuksen vieto jäi mieleeni. Se oli semmoinen järven rannalla. Se oli iso kokko. Onko se kokko? Siellä oli iso kokko. Ja sitten se tuulittiin. Tuuli tuli pikkuhiljaa sieltä kokota. Ja sitten tuli lemmien isoksi. Sitten ihmiset suomalaisiin perinteisiin vaateisiin pukeutuneet naiset tanssivat tämä koko ympärillä. Se oli tosi tajuomaista ja mysteistä. Ja oli ihanaa. Ja sitten vielä vieressä siellä grillattiin ja naurettiin ja pitäin hauskaa ja kaikki näitä, niin iloisia. Se oli jotakin, tosakin hienoa jotakin siellä. Joo, se on hauska. Mä huomasin tuossa äsken, kun kävin kaupassa ja ihmiset, en muista, että kukaan olisi mitenkään kommentoinut pitkään aikaan mitään, mutta kun mä kävin siellä kaupassa, niin kaikki ihmiset hymyili tosi paljon ja sitten ne halusi kommentoida, että joo, että tule tänne meidän kanssa ja kylläpä sinä näytät nyt hyvältä tänään ja jotakin ihan vieraat ihmiset. Normaalisti Suomessa kukaan ei puhu tollasta, että se oli vähän outoa. Mutta huomasin, että okei, nyt on juhannus. Näyttää siltä, että ihmiset ottavat kontaktia ja ovat positiivisella mielellä. Että se ehkä liittyy nyt tähän juhannukseen, että ihmiset ovat aloittaneet loman ja rentoutuu. Ja joo, ja sitten suomalaiset harvoinkin nauraa avautuu perusilmeet. Nyt kesällä kaikki ihan avautuu. Joo. Mutta toi on just varmasti toi, että jos on sellainen maa, jossa kaikki vuoden ajat on tasaisia, niin ei ole niinku samanlaista tarvetta siinä, että vau, ihanaa, kerrankin on lämmintä, nyt juhlitaan sitä. Niin, mut et mä muistan, Kiinassa onko se joku nälkäisten kummitusten juhla joskus keväällä? Mikä se on? Kevätjuhla. Kevätjuhla, joo. Joo, ja mitä muita kevään juhlia Kiinassa on vielä? Musta siellä oli monta. Joo, siellä on monta, mutta meillä tärkeä on se syksyllä tämmöinen kuujuhla, se on romanttinen kuujuhla. Ja sitten tämä kansainvälinen kansanjuhla, semmoinen itsenäispäivä ja sitten kevätjuhla tärkeä.
Onko joo. Joo, myös lapsenpäivä. Okei, okay, kaikki muut ei ihan juhlaa. Onko se juhlaa, jos on se? Okei. Okay. Mm. Minä niin pitkä aika ja olen asunut Suomessa. Kiinassa ja minä unohdin. Niin. Joo, mitä juhlia päivä siellä on. Niin. Joo. Joo. Mut perinteisesti Suomessa on juhannuksena ollut myös häitä. Paljon häitä. Aivan. Eli hääjuhla. Juhannushäät oli semmoinen... Niinku, se oli semmoinen varmaan kulttuurisesti, niin kuin, että kaikki halusivat pitää häät, hääjuhlat juhannuksen aikaan. Mutta koska ehkä uusi sukupolvi ei enää niin paljon tykännyt siitä, että he halusivat viettää juhannusta omalla tavallansa, juhlia omalla tavalla, niin sitten että ne häät tuli tavallaan aina siihen, just kun just oli niin kuin muutakin juhlaa, niin aika monet pitää hääjuhlat vähän myöhemmin tai sitten syksymällä tai muuten, että ne juhannushäät ei ehkä enää ole niin tavallisia. Mutta historiassa kaikki kirkot oli aina varattu juhannuksen aikaan. Voi olla vieläkin, mutta ei niin paljon enää. Semmoinen tosi tavallinen aika pitää häät. No tuossa kuvassa on tuommoinen juhannusneito. Mitä ajattelette, että tämä juhannusneito tekee tuolla? Se on vähän romanttinen kuva ehkä. Mitä hän etsii? Tuleeko ideoita tai ajatuksia, että miksi tämä kuva liittyy juhannukseen? Ihan hiljasta. Tiedättekö te, mikä tämä on, tämä, mikä on tämän neidon päässä? Seppeli. Mitä se nimetään? Joo, se on kukkaseppele. Joo, kukkaseppeli. Tuossa on nyt aika iso kimppu kukkia. Kimppu. Siinä on iso kimppu kukkia, mutta mulla on täällä vähän näitä kuvia, niin mä otan tästä, se on toi. Niin, en tiedä, onko teidän kotimaassa tällaisia maagisia, vähän tällaista magiaa tai pieniä leikkejä, mutta juhannuksen kulttuuriin kuuluu esimerkiksi sellainen, että jos on nuori nainen, no miksi ei voi olla minun ikäinen tai vanhakin nainen, joka haluaa nähdä tulevan sulhasen, eli tulevan aviomiehen yöllä unessa, tai sitten hän voi katsoa kaivoon. Siellä kaivossa voi näkyä hänen kuva, on erilaisia tässä vähän magiikkaa, niin piti kerätä 7 erilaista kukkaa yöllä. Ja sen jälkeen, kun on löytänyt ne kukat, niin ei saa puhua mitään. Täytyy olla hiljaa, mennä nukkumaan, laittaa kukat tyynyn alle. Ja kun sitten sä nukut, niin yöllä sä näet sun tulevan aviomiehen unessa. Jonkun tarinan mukaan siellä kaivossa, että sä kurkistat kaivoon, niin sä näet siellä. Mutta tällaisia kaikkia maagisia, tällaisia taika-asioita. Ainakin mun perheessä on ollut silloin, kun mä olin lapsi, niin me tehtiin paljon tällaisia niin kuin leikkejä ja oli tarinoita. Onko teidän kotimaassa jotakin? Ei tarvi olla nyt mikään tietty juhla, mutta joku tällainen tarina. Voi olla tällaisia pelejä. Tuleeko Dima sun mieleen joku sellainen? Minulle se on vaikea selittää, mutta Ukrainassa se on tosi sama tapa. Mutta siellä on pieni eroja. Mutta tosi sama. Okei, joo. Voi sanoa samantapainen. Ei ehkä ihan 100% sama, mutta tällaisia pieniä taikoja. Mihin aikaan? Liittyykö ne johonkin juhlaan vai onko vain kesällä yleensä?
milloin? Se on kesällä. Joo. Myös. Joo. Joo. Okei. Okay. Joo. Onko Tao Kiinassa tällaisia? Ei tuli mieleen mitään sellaisia samantapaisia, mutta minusta meillä on semmoinen eri juttuja. Joo. Esimerkiksi semmoinen kalentarissa on sitten, kalentarissa on se minä päivänä, mitä pitää tehdä. Ahaa. Joo, ihan kalentarissa sitten siellä on jo se tämmöinen se kuukalenteri mukaan. Juuri tänä päivänä sopii tehdä juuri tiettyjä asioita. Sitten tämä päivä sopii hautaa. Sopii hautapäivälle. Sinne sitä päivää pitää hautaa, jos on se kuollut. Sinne päivä pitää hautaa. Sitten sinä päivä, tänä päivänä pitää mennä naimisiin. Sinä päivänä mennä naimisiin. Että sinä päivä pitää etsiä tämän puolisoa. Sitten sinä päivänä pitää tehdä tiettyjä. Tiettynä päivänä pitää tehdä tiettyjä asioita. Okei. Okay. Joo, ootko sä joskus noudattanut tällaisia kalenterisääntöjä? Kiinassa pitäisi, mutta Suomessa minä ei keitä nyt kuukalenteria. Mutta Kiinassa ihan normaali, jota mä olen maaseutulla. Siinä päivänä pitää mitä tämä maassa pitää kuukiviä. Ei, tämä maaseutu pitää laittaa tämän siemien maahan, miten sanotaan se? Kylvää. Kylvää, joo. Aha. Kylvää päivää. Se on jo määrätty kalenterissa. Joo. Perustuuko se tällaiseen niin kuin, vanhojen ihmisten viisauteen tai historian viisauteen, että on niin kuin... Myös se jo perustuu siihen tämmöinen kalenteri, semmoinen viiteen elementti toimintaa tai keskinä tämä viisi elementti, tämä vesi, puu, metalli, vesi, ilma, metalli, ei ilma, metalli. Joo, eli se on, liittyykö tämä sitten jotenkin kiinalaisiin horoskoopeihin myös, vai onko se ihan eri juttu? Tämä ihan eri juttu. Se on se ihan perus, se on se ihan perusteltu, miksi hän toimii, miten maailma toimii. Joo, joo. Eli ehkä se niin kuin maailman, onko se käsitys? Miten joo, maailman käsitys. Joo, joo. No on tosi mielenkiintoisia ja se, että mistä ne tulee, ne semmoiset asiat, niin mä uskon, että niillä on tosi iso, siellä on joku tosi iso viisaus takana, mutta kun moderni ihminen ei ymmärrä eikä tiedä, että mistä ne tulee, niin sitten on aina, että aha. Onko se oikein, anteeksi, tämä pitääkö, onko se väärin, vesi, kun minä nyt vesi, puu, onko se puu, vesi, tuli, multa, maa. Multa, maa, niin joo. Onko se tuossa puun tilalla maa? Ei ole ilma. Ilma pois, joo. Joo, okei. Okay. Ja kaikki tämä viisi elementtiä tapahtuu ilmassa. Ilmassa on se sisällä, se on ilmassa sisällä, ilma on tyhjä. Ne on niin kuin ilman sisällä, onko se? Joo, keski tämmöinen toiminta. Sitten maailma luo, maailma syntyy tästä toiminnasta. Joo. Viiteen elementin toiminnasta. Joo, joo. Mutta kyllä nämä tällaiset vanhat traditiot, vanhat uskomukset, niin ne tulee jostain tällaisesta, että niillä on jotakin rituaaleja, mitä sitten millä halutaan vaikuttaa johonkin sellaiseen, mitä me nykyajassa ei ehkä enää tiedetä tai ymmärretä. Joo, ne on mielenkiintoisia juttuja. Mutta tämä neito tässä kerää ehkä juhannuskukkia ja en tiedä mitä hän sitten etsii, että haluuko hän nähdä sulhasen yöllä vai kerääkö vain kukkia. Tässä on mä oon mun ystävän ja
ystävän miehen ja sitten yhden toisen ystävän kaverin kanssa ollaan juhannuskokkoa tuossa katsomassa monta vuotta sitten. Ja tuossa on ehkä siitä vähän historiasta, että mitä varten se juhannus on alun perin ollut. Tai siitä on oikeastaan monta tarinaa, koska niin kuin kristinuskon kautta se on Johannes Kastajan syntymäpäivä, mutta sitten siinä on se semmoinen vanha, tiedättekö te, mikä on pakanallinen perinne, pakana. Pakana. Onko se eka kerta, kun kuulet sanan pakana? Pakana se ihminen, se oikeasti uskonnollinen ihminen. Tai ennen. Esimerkiksi Suomessa silloin ennen kuin kristinusko tuli, niin meillä oli tällainen, me uskottiin, että on metsän jumala, on järven henki, on vaikka saunan henki, että niitä tämmöisiä niin kuin jumalia oli, taivaassa oli oma, oli niin kuin paljon sellaisia erilaisia jumalia, niin se oli se ennen tällaista, kun niin kuin ennen 1500-lukua, kun kristinusko tuli Suomeen, niin meillä oli pakanauskonto. Siinä oli tällaisia niin kuin shamaaniperinteitä, oli tällaisia esimerkiksi toi kokko, niin siinä on myös sellainen historia, että silloin ennen aikaan poltettiin paljon naisia kokossa tai tulessa, koska haluttiin poistaa pahat henget. Uskottiin, että joillakin naisilla oli pahoja henkiä ja sitten heidät laitettiin sinne kokkoon ja poltettiin pahat henget pois. Niin siinä se ennen kristinuskoa, ennen tätä Johannes Kastajan syntymäpäivää Suomessa on ollut tämä pakana traditio. Siinä on myös monta, voi puhua monta leijeriä, monta kerrosta siinä historiassa, että mistä se juhannus tulee. Saitteko idean, mitä mä kerroin? Ymmärsittekö? Haluatteko me, että joo. Jotakin? Joo. Kiinassa on myös samanlainen semmoinen hinkiolento. Joo. Heitä kuvansa on se, laitetaan se oville. Sitten se suojelee perheitä ja suojelee taloa. Joo. Kun Suomessa on ollut esimerkiksi saunatonttu, joka sitten hoitaa saunaa ja metsän henkitapio hoisi metsää. Ja sitten on ollut järvessä, ainakin mulle silloin, kun mä olin lapsi. Se vähän liittyy myös juhannukseen, niin mun mummo ja pappa aina sanoivat, että koska mä olin tosi kova uimaan, mä rakastin uida ja mä menin nopeasti uimaan tosi kauas ja mä olin ihan pieni lapsi, niin he sanoivat, että näkki tulee. Näkki asuu järvessä ja näkki syö sinut, jos menet liian kauas. Eli lapsia haluttiin vähän pelotella näillä tällaisilla. Näkki asuu järvessä ja näkki tulee ja ottaa sinut, jos sinä menet liian pitkän matkan yksin. Onko teitä peloteltu lapsena jollain tällaisella henkiolennolla? Onko Dima Ukrainassa tällaisia vanhan tradition juttuja? Mä en ymmärrä oikein. Et ole varma, joo. Mutta mä luulen, että onko Ukrainassa, siellä on varmaan, mitä uskontoja, onko siellä monta eri uskontoa? Katolisia? Ei katolisia. Se on kristinuskoa. Joo. Muistatko yhtään, milloin kristinusko on tullut sinne? En muista. Joo, mutta se on varmaan ennen sitä, niin voi olla, että on ollut tällaisia samanlaisia traditioita kuin Suomessa. Et
metsässä asuu metsän jumala ja sitten vedessä asuu veden jumala. Ja tiedätkö tällaisesta historiasta jotakin? Voi olla, että ei. Ei. Joo, voi olla, että ei ole ollut samalla tavalla, mutta Suomessa on ollut ja juhannus on yksi näistä juhlista, jossa joo, on ollut näitä. Joo, mutta modernissa ajassa tämähän on valonjuhla ja kesänjuhla. Ihmiset haluaa olla yhdessä kesällä. Tuossa on toi kuva tuosta yöttömästä yöstä ja tuossa on yksi juhannuskokko. Menettekö te katsomaan kokkoa? Dimalla on ainakin lapsia. Haluavatko lapset nähdä juhannuskokon vai riittääkö heille, että grillaatte kotona? Joo, kun minä olen lapsen, tykkäsin katsoa kokoja ja tehdä kokoa, koska minun vanhempani eivät saa tehdä tuli lapsena. Aha. Joo, ne eivät halunneet, että sinä teet, vai he eivät itse tehneet, sun vanhemmat? He voivat, että he tekevät sen. Joo. Eivät antaneet minun tehdä. Dima, tiedätkö, mikä ero on kokko ja nuotio? Ei. Tiedätkö tao? Mikä ero kokko ja nuotio? Joo, tietää. Osaatko selittää, mikä ero? Nuotio. Nuotio on ihan tavallinen tämmöinen puista syntynyt, onko tuli. Voi olla ihan tavallinen, mutta kokko on se juhannuksena tehtää sellainen iso tulipalo. Joo, ja se on vähän isompi ehkä toi kokko. Ja oikeastaan toi kokko on tosiaan, niin kuin sanoit, niin se on vain juhannuksen termi. Että sitten jos vaikka heinäkuussa sytytetään iso tuli, se on yhtä iso, niin se on nuotio. Se ei ole, se kokko on vain juhannuksena. En tiedä, onko se 10 ja 12 välillä nyt juhannusyönä. Nykyään aika monessa paikassa just lasten takia kokko sytytetään vähän aikaisemmin, että lapsetkin voivat tulla, mutta toisaalta ainakin monessa perheessä sanotaan, että kyllä juhannusyönä saa valvoa. Ei tarvitse lasten mennä nukkumaan. Mutta joo, kokko sytytetään vain juhannuksen. No mennään. Täällä on muutama sivu vielä. Tuossa on saunomisesta. Tykkäättekö saunoa? Käyttekö saunassa juhannuksena tai muuten? Onko teillä sauna kotona? Onko Dima sun perheessä sauna? Käyttekö te saunassa? Minulla ei ole sauna kotona, mutta tavallisesti minä voin käydä saunassa. Mm. Siellä on monta saunaa. Täällä on lähellä. Ja tavallisesti minä mennään
sinne tai esimerkiksi kun minä käydä uimahallissa, minä käyn myös saunassa siellä. Joo, tykkäät. Onko se? Joo, minä tykkään saunasta. Joo. Käytätkö tällaista vihtaa joskus? En tykkään käyttää vihtaa. Minä yritin pari kertaa, mutta minä en tykkään. Okei, okay, joo. Se vähän jakaa mielipiteitä. Se ei ehkä ole, tuntuu hassulta, että miksi ihmiset haluavat lyödä itseään vihdalla. Se monet sanovat, että se rentouttaa. Tuossa on toi lippu. Mä katson, onko täällä entäs Tao, onko sulla mökkihistoriaa? Meillä ei ollut, omaa mökkiä, mutta kävi kyllä usein mökillä, tai ystäväni mökillä, tai joo, tai läheiseen mökillä. Joo, millainen mökki on hyvä? Se oli jännä sellainen mökki. Myö joskus asui sellaisissa tosi modernisessa mökissä. Toisaalta myös kävi sellaisessa alkuperäisessä yksiltaisessa mökissä. Minusta tämä moderni mökki siellä kaikki mukavuutta, mutta ikä se puuttui, ikä henkiä sellainen, miten sanotaan se, joo, semmoinen raikasta henkiä. Jotain puuttuu sieltä. Joo, raikasta henki. Joo, ehkä. Sieltä puuttuu joku henki. Joo, mä olen vähän samaa mieltä sun kanssa. Että mä voin niin kuin, mun mielestä kaupungissa asunto saa olla moderni ja kiva, mutta sitten kun mä menen mökille, niin mä haluan, että siellä on aika, puhutaan simppeliä, aika yksinkertaista. Ei mitään liian paljon elektroniikkaa tai joo. Siellä voi olla ehkä kaivo tai... Siinä yksinkertaisissa mökissä pitää hakea vettä joesta. Se oli jännä ja siinä pitää päästä astialta järvessä. Tämä on myös jo, jossa modernissa mökissä taas muuttuu. Miten sanotaan sitä? Joo. En tiedä kuinka ekologista toi on pestä joessa tai järvessä astioita, mutta joo, se on juuri ja pystyy sitten, no ainakin pesuvesi saunaan mullakin on mökillä, sinne kannetaan joko kaivosta taikka sitten järvestä kannetaan vesi, niin minusta se on ihan kivaa liikuntaa, ei tarvi mennä kuntosalille. Tuossa on Dima, tuossa on niitä grillitikkuja. Mitä mä kysyin. Teettekö te tällaisia, kun grillaatte? Joo. Joo. Teettekö te saslikkeja? Joo, se on saslik. Joo, mutta siinä on ehkä enemmän lihaa, eikö vaan? Vai voiko siinä olla? Joo. Siellä voi olla lihaa ja vihannekset. Joo. Tykkäätkö oluesta? Ei, mutta minä en juo alkoholia nyt. Niin. Joo. Silloin ei tarvitse, mut mun mielestä olut on ihan hyvä makuista. Se sopii hyvin, jos grillaa tai jotakin, mut sit jos ei, eihän sitten voi olla mitä tahansa muuta, tuoremehua tai hyvää vettä, joku raikas vesi, se on aivan ihana kesällä, kun on kuuma, jos on kuuma. Se riittää.
tai sitten kuohuviinejä. Tuossa on ehkä Rauman festarit. En tiedä, onko mistä nämä kuvat. Ja sitten tässä on, Tausa, puhuit siitä, tuossa näkyy, toi on oikeastaan enemmän ehkä sellainen ruotsalainen traditio, on se semmoinen juhannussalko, ja sitten sen ympärillä tanssitaan. Sä olet nähnyt, että on kokko, ja sen ympärillä tanssitaan, niin se voi olla molemmat, kumpi tahansa. Mutta sitten on ihan sellaisia tangotansseja tai lavatansseja, missä sitten tanssitaan. Muitakin tansseja, ei vain. Mitkä nämä on, nämä vaatteet, mitkä heillä on päällä? Kansapuku. Niin. Tuossa on juhannussalko ja sitten kansallispuku. Kansallispuku. Heillä on kansallispuku päällä. Joo. Joo. Nyt mä annan teille ihan nopeat tällaiset reagointitehtävät. Nämä ei nyt ihan 100% liity juhannukseen, me ehditään 2-3 ottaa. Tao, sä saat aloittaa. Numero 1. Sä oot lähdössä isoista juhlista. Syystä tai toisesta sun täytyy lähteä vähän aikaisemmin. Mä olen organisaattori näissä juhlissa. Mitä sä sanot mulle? Jenny, sinä kysyt. Joo, Tao, sinulta. Okei, okay, anteeksi. Tytöni juuri tuli tänne. Isoista juhlista. Mitä sanoo juhlia? Mulla on ehkä hääjuhli. Joo, ehkä mun häät esimerkiksi. Ja sit sun täytyy jostakin syystä lähteä vähän aikaisemmin pois. Mitä sä sanot minulle? Pahoittelin, että minun joutuu lähteä. Äitilleni tuli hätä kutsu. Joo, hän on niin vaha. Minä olen, vaikka tosi ilo, oli niin harmi, että minun pitää lähteä. Muuten olisi tosi kiva olla täällä. Mutta äiti on tietysti pitää huolehtia. Äitistä pitää huolehtia. Joo. Aika hyvä syy. Joo. Aina voi olla joku asia, mikä pakottaa lähtemään juhlasta aikaisemmin. Näistä pitää huolehtia. Sä voit, Dima, katsoa numero 2, mitä siellä on. Mä korjaan vielä tuon. Eli nyt on joku yllätys, ehkä kun sä aloitat uudessa paikassa, tai voi olla, että joku muu syy, sulla on ehkä pyöreät vuodet, syntymäpäivä tai joku, ja on yllätys. Minun täytyy sanoa jotakin työkavereita. Joo, sä voit ajatella, että mä olen järjestänyt sulle nyt juhlat ja sä olet vähän, että ohoo, miksi, mitä tapahtuu. Okay. Miten reagoit? Joo, moi. Se on tosi, tosi iso yllätys minulle. Minä en odota sen ja minä olen iloinen, että sinä järjestit yllätysjuhlat. Joo. Yeah, en tiedä mitä sanoa, mutta
koska minulla ei ole kokemus like that. Joo, mutta hei, toi on hyvä. En tiedä, mitä sanoisin. Mä olen niin yllättynyt. En tiedä, mitä mä sanon. Mä olen ihan sanaton. I'm wordless. Mä olen ihan sanaton. En tiedä. Joo, joo. Joo, se sopii ihan hyvin. Se on hyvä. Kiitos. Joo. Saanko kysyä? Sanoko väärin, kun sanoo, minun joutuu lehteä? Minä luen jostain se lause. Onko se väärin? Tää vai? Joo, minun joutuu lehteä. On ja väärin. Minä joutuu joo. Lehtemään. Miten se eroaa? Joo, koska sulla on tuossa joutua, toi joutua-verbi, sen, tiedätkö mitä on rektiot? No. Joo. Niin sen rektio, jos siinä on toinen verbi, niin siinä täytyy olla toi maan. Joo, minä ymmärrän sen, mutta minä luulen, jossa se on minun joutuu lehteä. Minun, joo. Se on se, tämä ei ole minä, se minun. Onko se väärin tämä sanottu? Minun. Mä luulen, jos sä löydät koko lauseen siitä tekstissä, kontekstissa, niin mä en ainakaan nyt nopeasti, mulle ei tule mitään sellaista mieleen. Mä luulen, että siinä on virhe. Väärin. Okei. Niin sitten minä muistan väärin. Okei, se minun joutuu lehteä. Mutta joo, toi joutaa tai sit joutua, niin sillä on muita merkityksiä. Okei, joo. Ja sitten joutaa. No minun, se ei ole oikein, jos minun joutuu niin. Jotakin. Joo. Siis tässä merkityksessä, että mun on niinku, voi anteeksi, mun on pakko nyt lähteä. Se minä ymmärrän, joo. Joo, niin silloin se kuuluu olla näin. Okay. Sitten voi sanoa esimerkiksi, ootteko kuullut tällaista, aika joutuu nopeaan? Okei, minun tulee. Joo, se on minun tulee, se ei ole minun joutu, se minun tulee. Niin, aika menee, se, niin kuin, se tarkoittaa, että se menee hirveän nopeasti, aika joutuu. Tai sitten mä kysyn esimerkiksi teiltä, että hei, voisitko auttaa, onko sulla aikaa järjestää mun syntymäpäiväjuhlat, niin sit sä voit vastata, tää on tosi spesifi, niin sä voit vastata, että joo, kyllä mä joudan. Mitä se tarkoittaa? Se on positiivinen vastaus, mutta ei ole mikään normaali verbi. En opeta ikinä tätä peruskurssilla. Joutaa. Minä voin sopeutua. Onko? No niin, tai kyllä mä ehdin. Mulla on aikaa. Okay. Mulla ei ole mitään tekemistä. Mä joudan. Joo, mä joudan. Joudatko sä käymään kaupassa? Tuossa voisi ehkä olla käydäkin. Voit sä käydä kaupassa? Joutaa. Niin, mutta nämä on siis ihan spesifejä, että mä nyt laitan nämä tästä pois, koska ne on... Minusta minä muistan väärin. Se oli minun tulee tehdä. Okei, joo. Minä muistan väärin, se on minun joutuu. Sitä oikein, minun tulee tehdä. Joo, minun tulee tehdä vaikka 10 meditointiharjoitusta joka päivä. Tarkoittaa, että minun täytyy tehdä. Mutta miten se minä tulee tekemään? Onko se väärin taas? Miltäs Diima kuulostaa? Voitko sanoa? Onko hyvä sun mielestä? Minä tulen tekemään vaikka, mitä mä tuun tekemään. Mitä ajattelet, Dima, onko se oikein? Minä en ymmärrä, mitä sanoa. Joo. Voisitko, kuulostaako tämä teidän korvaan oikealta lauseelta? Onko tämä oikein vai väärin ollenkaan?
Molemmat. Yeah, vielä en... Niin. Joo, sano vaan. Yeah, vielä en ymmärtää. Joo. Nämä on myös tällaisia ihan spesiaalilauseita. Eli helpompi sanoa tämä sama, eli minä aion tehdä tulevaisuudessa 10 meditaatioharjoitusta joka päivä. Se on oikeastaan aika sama. Ja sitten tuossa on, että, tai oikeastaan tuossa voisi olla vielä, että jos mä laitan minun pitää tehdä 10 meditointiharjoitusta joka päivä, niin se on ihan 100%. Voisi olla sama idea. Tai minun täytyy tehdä. Ja sitten minä tulen tekemään 10 punnerusta joka päivä, niin minä aion tehdä. Kuulostaako toi tutummalta? Mutta molemmat ovat oikein. Joo, okay. Ei niissä mitään virhettä ole, että ne on ihan ok. Joo, tosi nopeasti meni tunti. Ei muuta kuin oikein hyvää ja rauhallista juhannusta. Tai viikonloppua, tai mitä aikaa vietätkin. Nyt on ainakin pitkä viikonloppu. Kiitos samoin. Kiitos samoin. Kiitoksia. Nähdään. Morjens. Moikka. Hei hei. Thank you.